There is a red car in the fountain. Ensi vuonna jopa Salsanian toimistoa duuniin niin. Tässä kolme Pekkaa, eli miettii teemoja samoja, minun nimeni tässä kohta, niin sieltä Lues. Okei. Lues. Luusi. Ihmiset, jotka kävelevät kylttilä kädessä. Ihmiset, jotka kävelevät kylttilä kädessä, kunnioittavat vain. Mun naiseni, se on näyttävä. Mun naiseni tilaa. Tuo mulle meikki rasiaa ravintolaan. Mun naiseni tilaa. Housut. Mun naiseni tilaa myös. Kossu. Mun naiseni ei tiedä runoudesta mitään. Sen tekee. Mä oon peltimies. Hoi, telinen miehet! Hoi, timpurit! Täältä tulee pelimiehet. Pellit kainalossa. Sademiehet. Just tultiin lusimasta. Hoi, annatko sitä kamaa tänne taivaaseen? Hoi! Kanoin rikkinäisiä paperilaatkoja poikassa. Ne putosivat kapakoiden eteisessä kuin enkelit. Kävelin moottoritiellä reppuselässä. Ohitin Vantaan vankilaan, mistä ei olisi pitänyt paikkaa. Kävelin ilman fyrkkaa. Ei ollut mitään asiaa takaisin. Kävelin maksaa vanhoja frendeille vanhoja velkoja. Rakastavaisten kadulle. Ei me chitataan ja vetataan. Eikä meillä ole muuta. Pala hällyyn. Voi anna mun kantaa aukopeltiä. Jättää murheet. Hoi, opeta mut lentämään pelon läpi. Me tehdään mitä muut ei osaa. Hoi! Runous on siellä. Kiitoksia. Kiitos. Teemu, laula Juisen Marilyn! Seuraavaksi meillä on tässä... Joo, siellä voi tulla mitä tahansa. We came to see you. Thank you, Mr. You are known poet of Finland. Yeah, I am. Surely the poet of Finland. Okay, okay. And this is my wife. Your wife? Oh, shit. This is my brother. This is my brother. Your brother. I have many brothers. How many? I'm many. Seven.
Seven brothers. Sorry to disturb you, but could I have your autograph, because... Yeah. Teemu, ihana. He also speaks Finnish. Yeah, I understand you. Finnish and Spanish. Ja nyt nätisti kirjoitat. Ja pistä jotain. Kenelle? Rakkaudelle. Jusalle. Jusalle. You can run, you can run. You have to run now. I have to go now. You can run, you can run. Tell my friend where we're from. Then I'm standing at the crossroads. Three lines sit me down. Go down the road, please. Take up a ride by my side. On tänä 22. Go down the road, please. Take up a ride by my side. Well, you can still have a hot day down at the riverside. Because they're here. We just came at the last moment of this part. Yeah, very good. She's full of water.